ei vittu, pitää laittaa spektaattori. Anteeksi kielen käyttö. Meinaa painaa jo rediä siellä, niin en osi olla tallekuskina. Että olisi ensimmäinen, joka on selostaja asetti. Niin. Läheltä liippas. Todi. Tervetuloa vaan kaikille tänne Suomisarjan F2:n kauden neljänteen kilpailuun Ranskan mantereelle. Tänään selostamassa tuttuun tyyliin Vapor Aleksi ja kommentaattorina pitkästä aikaa Jumppi. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Kuljettajat ovat tuota pikaa valmiita päivän aika-ajoon Ranskan maaperällä. Sitten itse asiaan, eli aika ajoon. Ratakaan ei ole kovin helppo. Ei ole kovin helppo saada aikaa tauluun. Invalidia tulee mistä milloinkin. Ja näin poispäin. Sieltä sitten. Ei mitään tietoa, mitä säätä on luvassa, mutta kisa alkaa kuivalla, mutta alkaa sataa. Mielenkiintoista. Vähintään yhtä jännä kilpailu, mitä eilen nähtiin ykkösissä. Aikaa muuten ei ole täysgridi kakkosilla tai ylipäätään Suomi-sarjassa. Sieltä pääsee ensimmäiset kuskit jo baanalle ja kalakkuna ottaa lopputilin siitä. Saatu takaisin. Kukas on ensimmäinen kuljettaja, joka ajalle pääsee? Taitaa finishrellu olla. Dynastyn selostaja. Itse mestari. Sitten rataesittelyn aika. Kovin tuttu rata kaikille tietysti, mutta sieltä tulee ykkösmutka. Täytyy saada hyvä sisääntulo siihen, että saa samalla hyvän exitin oikealle kääntyvään mutkaan. Rellu menee leveällä banker-kierroksellaan. Varovasti tulee kunnioittaa ratarajoja. Pitkä suora. Hyvä ohituspaikka tulee tähän mutkaan. Tästä hyvä ulostulo seuraavalle pitkälle suoralle. Kaikki teho irti.
ruku auki. Niin sanotusti. Sieltä loiva nopea käännös oikealle ja... heavy braking. Tähän mutkaan, josta taas... hyvä sisääntulo mutkaan ja... kanttarin kautta ulostulo. Viimeisimpiin kaarteisiin. Viimeiseen sektoriin. Joka ei ole kovin helppo. Rellu tulee viimeiselle suoralle. DRS takasiippi auki. Ja 31.8. Kesonen takana mediumeilla ja peltsi. Selvällä erolla. Paalu paikalle. Vain kolme kuljettajaa saanut ajan tauluun ja Claude 22 laittaa sieltä hyvän bänkkikierroksen 28.5. Anssi ylittää maaliviivan ja lähtee omalle kierrokselleen. Suhteellisen hyvin tulee ensimmäiset kaarteet. Silvarilla spinnalaa täällä ja päätylevy lähti siivestä. Minä Silvari harjoitteli tuoda 3 pistettä käännöstä. Jep. Menee taas leveellä. Eikä taida olla ensimmäinen kerta. Siellä valitettavasti Claude blokkas Juseliuksen nopeen kierroksen. Meni ohi. Suoran päätyy. Joo, niin taisi, joo. Hyvin ikävää. Tässä katsotaan tota... ilmeisesti yleisön suosikki Sakke painota ykkössektorin pohjaa. No sahautetaan Sakke sieltä kuviin. Tietysti. Kaikkien rakastama. Entinen HRT-tähti. Sakke kurvaa sieltä. Takasiipi auki suoralla. Siellä on tota Kesonen ja Moukonen koettanut mediumella, että riittäisikö tälle top 10, mikä on ihan jos luottaa omaa vauhtiinsa, niin varmasti hyvä ratkaisu, jos siinä onnistuu. Sopteahan tää rata on ja on ja eilinen osoitti kyllä, että jos mediumella lähti, niin hyvä sija oli. Oli taattu ja Sakke 8:nneksi sinne 31.86. Anssi veti 7:nneksi. Tasaista on 3 kärkikuskin välillä tässä vaiheessa. 5 kuskilla ei ole vielä aikaa taulussa, joka on hyvin yleistä Ranskan maaperällä. Ratarajat joo, ovat... tääkin on aika herkkä noille ratarikoille tietyissä kohdissa. On. Ykkössektorin viimeisen mutkan ulostuloa on yksi, missä tuntuu, että lipsuu leviäksi. Sitten tietysti toi ykkös-kakkosmutkan yhdistelmä. Jep. Suhtautuu aika usein haastavaksi ainakin allekirjoittaneille. Jep. Herkästi menee yli. Joo, mitäs eilen, oliko 27.2 taisi olla paaluaika? Joo, se oli ihan kova veto jo, että... Joo, siellä oli Velmo 27.2, Oksi oli 27.3 ja sitten oli
Nuutti ja meikäläinen oli siellä 275. Vedit siihen sadahan osan päähän meikästä. Kyllä, kiilasit siihen eteen. Tuhannesosalle oltiin samalla. Jep. Ja kerkesi ennen mua sen nykäsi. Jep. No ykkösten aikaa jo tasasta on ollut siellä. On, tai siis kaksi. Tiedetään ketkä siellä on sen jälkeen tasasta joskus. Jep, jep. Sippala heittää hyvää aikaa. Sippala on ihan alieni. Se on, kyllä mä sanoin, että vielä mun jauksia vielä kovempi. On täällä kisavauhilta aina, varsinkin. Että... Kyllä. Täällä F2:ssa onko se toi Nipedius ilmeisesti hallin tätä vai mä en unohdin katsoa. Että... No siis aikaa jo ja on jo vienyt aika radikaalisti, mutta... Otti tossa voiton viime viikollakin ja huhuttiin jo, että nostaisi taas ykkösiin takaisin, mutta... Ilmeisesti saa ajaa rauhassa loppuun. No se on totta kai tälleen kommentaattorina mieleen kritisoimaan ratkaisuja, onhan tuo Nipedius kovaa kuskia. Sinne vaan ykkösi. Jep. Sieltä voidaan vaikka joku meikäläinen laskea sitten. Ota se ratti, niin ehkä sitten voidaan harkita, mutta... Voimme sitä tässä vieressä pitää. Niin. Tai sitten otat Racing Linen pois näihin kisoihin ja... Sulla on pakollinen no assist. Ei semmosia. Joudut ajan nuoli näppäimellä. Mites täällä kierroksia? Meidät siellä Claudia nopeella, että... Noniin. Saataisko siitä sitten vääntö, vai onko siellä joku ilman aikaa? Tää on aika, jos vaikeeta pysyy hereillä, että... Se on joskus. Se on varsinkin, kun ei itse aja, niin yleensä on vähän siinä hakee. Jep. No, Maukonen, eikä hänkin ole ollut aika sieltä 5 sijoilla. Joo, otti avauskilpailun voiton sieltä. No, se ei ole ikinä ollut aikaa, joissa kovin... No sieltähän tuli viidenneksi. Joo. Kuninkaalla on mennyt kierros, jolla vai oliko ulostuva pääs olla. Joo, ilmeisesti. No, Anderssoni treenannut itsensä 7. Dynastissa ei ihan lähtenyt, mutta ehkä täällä sitten paljon. Juu, ja vielä niille, ketkä kaikille siinä... Kaikille innokkaille katsojille tässä tiedoksi, että Lampun varjosti ajaa tänään debyyttinsä Suomisarjan PC-sarjassa IBO 25 kanavalla PC:n F1:sten actionia Monacon radalla. Käykää, laittakaa toiseen ruutuun se kilpailu, jos kiinnostelee. Mitä Lamppu saa aikaan? Siellä itseasiassa Lamppu on 5. ollut aikaa ajoissa. Semmonen ihan hyvä debyytti. Joo. Ei oo tullut ajan parannuksia nyt tossa kärjessä. Ei oo, ei. Ja Kossu on siellä 4. ilmeisesti nostanut itteensä. Nonni. Ei huono. Taas onko Anssi kierroksella? Ei kiinnosta mitkään varjostimet sakeleen ruutu aikaan. Joo, no. Tai Tapi Sakke jopa ajalla lähteä tässä, vai onko peräti jo ajalla, että... Saa fanit katella, Anssi parantaa. Sakke taitaa nyt lähteä sinne kierjille. Joo, samalla Anssi parantaa 0.5 sekuntia. Jumiradalla, kyllä. Aivan. Vähän menee Sakke leveäksi ykkösmutkan. No onpa vaikee peli, kyllä. Onhan tämä. Siellä Kesonen ja Sommit ei oo vielä tehnytkään kun mediumeilla vedo. Kesonen taitaa nyt olla vetämässä. Ja Sakelle invaliidi sieltä. Hyvin yleistä tällä radalla. Silvarikin kierroksella ei kovin kiitettävä aika vielä taulussa.
Onpa vaikee peli. Kalakkunalta odotan ehkä pientä parannusta tuohon aikaan. Varmasti. Siellä on edelleen Clouden tai 28569 pysyy siellä kärkipaikalla. Varmasti sieltä Nipendius kohta vetää jonkun 26-5 tosta, että... No, Peltsi on lähdössä kohta kierrokselle. Ja jos otetaan Peltsin haassi tästä seurantaa. Pistikö Zuppi sadetta kisaan? Totta kai mä laitan sadetta. Totta kai. Tai aina kun mä jollain tavalla osallistun, niin se on sadekeli. Jep, se on. Mä aina kuukko on paikalla, niin... Siis mä pistän bettiin, jos Dynasty maanantai-kisassa taas sataa, niin mä lopetan. Mä laitan pillit bussiin ja lopetan. Järki ei ole. No, ehkä nyt ajan tän kauden vielä tästä, mutta... Tuskin sun 35 milliä siihen riittää, että... Tein joudutte syyttää lamppua, kun lamppu sanoi, että tota kisas pitää sataa ja mä en uskalla vastustaa sitä. Niin. Laita saman tien vaan klieri, kaikki. Kaikki seuraaviin kisoihin. Mut mä tykkään ajaa sateen. Niin tietenkin, jos sulla on se Ferrari shitboxi siellä, niin... Laudalla nopea ykkössektori. Peltsillä 30 parannusta. Jos ei vedä yli, niin sun paalu paikalla. Hyvällä linjalla tulee tohon. Tulee. Minun ite tuota mukkaa tuntuu, että ei osu ikinä. Peltsillä osu. Nyt ei vaan. Kun ottais invalidia loppuun, niin varmasti menee ylivoimaiselle paalupaikalle. Näyttävästi joo, tulee. Vaat sitten leveeks viimeinen mutka. Pikkasen leveeks, mutta siihen meni ehkä puoli kymppää maksassa. Sitten viimeiselle suoralle ja... Se tieltä piikki paikalle, mutta Claude on täällä 2,5 kymppää parantamassa. Joo, se oli huono viimeinen sektori ollut Peltsillä. Joo. Ja Claudellakin parannusta tulossa. Tauluun. No, 2,5. Mitä sieltä Claudelta takaisin ton pelsiirrymästä? Ottaa. Ehdottomasti. Esenski näyttää samalla kuin tässä pelissä Formulalla ei voi ajaa. No niin, ja sieltä. Noita alueita. Jep. 30 parannus Claudelle sieltä. Peltsi uudella ajalla ja... Joo. No, joo, Peltsi vetää. Kierros pilalla. Ja Peltsi on kympän siellä parantamassa. Joo, Claude taitaa olla uusi kuski. Claude on uusi kuski. Joo, en ole koskaan kuullu. Joo. Riittääkö Peltsillä Ersi? Ei taida riittää. Näyttävästi tulee, mutta... Se on siinä ja siinä. Siinä ja siinä, kyllä. Peltsi tuhoa renkaansa, kyllä. No eipä täällä softeja kuitenkaan käytetä ihan hirveen monta kilometriä. Ei. Ja parantaa pari kymmenystä, mutta ei riitä. Nipendiuksella myös vihreää no, kakkossektoriin. Sammitillekin riittää. Ei. Mutta on Sammitilla ollut semmonen vähän huonompi jakso näissä ajassa. On! Ei oo F2-sakaan kulkenut nytteen. Joo. Kyllä se vanha keppu sieltä vielä noissa. Kyllä. Niin kuin aina ennenkin. Kyllä. Joo, Sammitilla voi olla kahviloukku, mutta pitää varmaan sponssaa sen. Jep. Tarjot kirjaimellisesti jumpit sinne. Sinne suuntaan. Ai. No niin, Dipendius parantaa, mutta parilla sadasosalla ja se on 28.555. Vesenski ei enää paranna. Kunnias on kierroksella. Joo, kunkku on ajalla. No, 30 parannus. Ykkössektoriin. Ranssi tulee täältä pääsuolessa pari kymppää lähdössä ajasta. Minne Anssi pääsee? Tahvitalle. No niin.
Katsotaan mihin Anssi pystyy. No niin. Siinähän se meni. 30 parannusta vitoseen sieltä. Kuninkaalla. Kuningas menetti sen 40 tossa. Tosta hyvästä ykkössektorista. Katsotaan mihin. Minne kuningas eksyy. Tällä hetkellä siis kuudennella sijalla ja aika on 28.9. Joo, kuningas ja kossu voi vielä vaikuttaa tähän. Ja Eeli ei. No Eeli ei voi. Kauniisti tulee. Kossulla meni tosi pitkäksi viimeinen, mutta jättää leijun sinne. Ja kuningas tulee viivan yli ja neljänneksi siihen nipen taakse. Se on siinä. Se on siinä. Aika ajoin saatu päätökseen. Tulokas Claude 2-2 ottaa paalupaikan 10 erolla Peltsiin, joka oli muun muassa reservinä eilen ykkösissä. Sadekisa on kyllä samanlaista, mitä eilen ykkösissä oli. Joo, tuolla tulossa. Joku väittää, että se johtuu meikäläisistä, mutta... Kyllä aika uskovia. Sadejumala. No, Förliltä tullut sieltä, että antaako Aleksi kyytiä Dynaston Singaporessa muille? No... Et anna kuin mieluun. Molemmat annat. Sovitaan näin. No, sovitaan, että lamppu antaa ja me tullaan. Lamppu antaa, me ollaan perässä, joo. No, sanotaan nyt näin, että jos sataa, niin voin suoraan heittää hanskat tiskiin ja lähteä kaljalle, mutta jos on kuivaa, niin kyllä siitä tietysti etua saa, mutta kuitenkin sellainen rata, että ei paljon ole vehkeillä väliä, niin ei kyllä tuo ole helppo. Kyllä mä toivon semmoista monsuunisadetta, oikein semmoinen taifuuni riepottaa sitä Singaporea, niin ai että. Ois kyllä joo. Mutta joko. Siinä ei paljon autolla väliä silloin. Ei ole. Trumpin märkä kosketus. No siehän sen tiedät. Jos ensi viikonkin sataa, niin Riki myynnissä mulla ja allekirjoitan. Mise mä luulen, että sä oot semmonen Senna Schumacher-tyyppinen sadekuski. Niin. Kuullut vähän semmoista huhua. Nyt on kivasti katsojia siellä, 34. Hei, se on kaikille. Se on mukava määrä. Sumppi tuo sadetta ja katsojia paikalle. Mä pahoillut. Molemmista. Ei se mitään. Missä se minun yhden ihmisen fanikunta oikein luo? Kannustus malttaisi. No, mutta se on hiippari juurikin näin. Jep. Tää on ehkä semmonen, sanotaan yllättävämpi sarja voi olla. Ykkösessä mennään ainakin aika ajan perusteella noin sekunti per kierros kovempaa, mutta täällä on taas muuttujia vähän enemmän. On. Ja puhtaampaa ajamista, ehdottomasti. Täällä. Jep. Siellä on ykkösissä kolisee paljon enemmän kuin täällä. No mä nyt joudun valitettavasti olemaan eri mieltä tästä asiasta, mutta toivotaan puhdasta kissaa ja... Toivotaan puhdasta kissaa. Aivan. Sakeen ansiosta 32-34 katsoja. Mennään kyllä. Joo, ja ne kaksi muuta on sitten niitä lampun sukulaisia, mitä... Joo. Ja Sakeen Ranskan kannattajajoukot. Niin. Miksi lampun sukulaiset olisi täällä, jos lamppu on PC-tä ajamassa? Lamppu maksaa kaikille, niin ei ole missään sukulaiselle sinne, että kattoo näitä. Kyllä. Mihinkä takaa porukan laari? Mä en näkö näitä medium-kuskeja. Medium-kuskit tulee tänään saamaan. Kivan edun tossa noissa pitstopeilla. Joo, mä
eilen oli, mä en tiedä missä vaiheessa tänään tulee sade, mutta oli kyllä se eilen se jossain 90 kierroksen kohdalla. Joo, siis mulla oli todella hyvä strateginen veto. Mä olin nuutin takana kolmantena vai neljäntenä ja softit oli semmoista 75 pinnaa ja mä menin hakemaan mediumit ja seuraavalla kierroksella kun 100. Niin kuin, se oli kyllä... Aattelin olevani taktinen nero, tuli kierrokselta 4 hakemaan mediumit. Aattelin, että mä kerkeän paahtaan niillä. Se oli, siis... Mä aina osin sinne kolmanneksi. Siis se oli, sulta oli oikeesti niinku ihan kohtuu hyvä veto, mut siis mulla se, että mä menin kierros ennen sadetta hakeen mediumit, se ei ollut kovin hyvä veto, että... No joo, että ennemmin niin päin. Mulla tuli sitten se, että kaikki muut tuli varikolle voittaa ne mediumit intereihin, niin minä pääsin jäin radalle niillä mediumeilla. Jep. Ja siihen se sitten meni. Semmosta se on. Semmosta se on, että siirrytään tänään kakkosten puolelle. Jep. Otetaan vanhoja muista. No sitähän mä siinä pelkäsin pelmua, että ne puhkee, kun oli meinaan niin paljon kulumaa siinä, että ei enää viittinyt pysyä radalla, mutta olisi loppujen lopuksi pitänyt pysyä siellä, että se olisi vähintäänkin se top 3 tai top 5 tullut siitä kuitenkin. Niin ja hiippari samaan lauseeseen ei sovi sun nimi ja taktinen nero. Se ai vaan. Kyllä tiimibossin luotto on aina kova. Kyllä se dynastissa ihan hyvät vinkit aina antaa. Ei se anna mitään, se vaan luottaa kuski tossa aina. Niin. Klaune lähtee paaluun, uusi kuski. Ilmeisesti. Joo. Viimissä Mersussa. Peltsi. Luot saa hienoa haastavuutta kakkosen. Kyllä. Lipedius kolmanten. Kuningas neljäntenä. Vesanski 5. Anssi 6. Kossu Renaatissa 7. Hilo 2-2 paalolla. Olin sanomassa yhdessä vai samaa, mutta en ihan viittinyt sitä heittää, mutta... Ei, tää on ihan oma kaverinsa, Klaune. Tää on, ei mitään tietoa kaverista, mutta jos tänään ottaa voiton, niin tervetuloa se, vaan. Voittoprosentti 100. Sisällä. Joo, sit voikin lopettaa, kato. Niin mielä sitten. Maukonen 8, Andersson 9, Jesper Ulmusta 4, 10. Sitten Juselius 11, Miljumeilla, Kesonen Haarteella 12. No niin, ja kuskit pääsevät sinne lähtöruutuun. Lähtöruutuihin. Sieltä pikkuhiljaa. Siellä on 11-18 ja kaikki muut mediumilla, mutta Kesonen Hardell. No, se voi olla, on se parempi kuin softit tähän hätään, että... Joo. Mutta... Kaikki pikkuhiljaa valmista ja kohta päästään F2:n season 16 kauden neljännen kisan starttiin. Le Castelletin Paul Ricardin maaperällä radalla. 3., 4. ja 5. valo ja tästä lähtee sarjassa. Ilmeisesti hyvin lähtee Klaude sieltä, ottaa puolustavan linjan. Peltsi hyökkää ulkopuolelta. Peltsi menee ohi ulkopuolelta ja kuningas haastaa. Siiven palasia jo lentelee siellä. Tötsiä lentelee. Oli spinni. Sakelle spinni. Hyvin oli ikävä. Spinni pysty vielä pelastamaan. Hyvä pysty pelastamaan. Peltsi johtoon sieltä. Hyvä startti ykkös. Kakkosruudusta siis. Anteeksi. Peltsillä. Peltsi ottaa ohjat. Ensimmäisellä kierroksella. Tässä kilpailussa Klaude on tietysti lähellä siellä ja keltaista lippua taas. Siellä oli kalkkuna irtos perään ennen suoraan lähtöä ja kävi melkein tuolla seinässä. Juu. Semmosta. Jännä kisa tulee varmasti, että otan innolla sitä
Bitwindowta siinä kun sade koskettaa maan perää ensimmäisen kerran. Siinä näkee Maukonen. Ja Maukonen totta katoin kaksi ruutua ylöspäin startissa, sammutti kaksi ruutua ylöspäin, muuten tosiaan. Maukosella aina hyvä ollut toi Racecraft, toi kisapeissi on ollut aina hyvä, että aikaisessa ei yllytä ihmeellisemmin, mutta kisassa aina nousee sieltä perältä. Sektor ykkösellä yellow flagi ja kalakkuna ilmeisesti spinnannut siellä. Kyllä. Anssi menettänyt kaksi sijaa startissa. On yksi siinä Maukosen. Yksi sijaa. Hyvä korjasit. Maukonen hyökkää Vesenskin sisäpuolelle ja sieltä sija hänelle. Vesenski on kuitenkin nimussa, mutta ja hakee ohitusta ulkokautta, rinta rinnan mennään nopeassa oikeassa. Ja Maukonen tulee, ottaa sijan takaisin ja nousee viidenneksi. Tässä siellä on Kossulle tapahtunut. Kossu ohitti siinä Eliottanin tuossa pitkässä oikeassa. Jaa. Lähdössä kaksi ja tipahti alaspäin, nyt paikkailee sijoituksia. Tämä on tällä hetkellä Peltsi johtaa, Claude toisena, Kuningas kolmantena, Nipendius neljäntenä, Maukonen viidentenä, Vesenski kuudentena, Anssi seitsemäntenä, Kossu kahdeksantena, Elioton yhdeksäntenä, Anderso kymmenentenä, Juselius 11, Kesonen 12, Sammet 13 tekee huikeaa nousua mediumeilla, Jantunen 14, Rellu 15, Sakke 16, Silvari 17 ja Kalakkuna 18. Ja Sakke Jyri ohitti Silvarin taas pääsuoraan. Sakke. Sakke komistelee. Ja nyt lähtee Claude hakee Peltsiä ulkokautta. Peltsi jättää sinne tilan Claudelle. Kovaa vääntöä siellä ja Kuningas kuittaa tanssille. Kuningas hyökkää, tulee mukaan näihin karkeloihin. Rinta rinnan mennään. Kovasti Claude yrittää, menee sisäpuolelle ja ohittaa kuninkaan, että siinä kunkun vähän leveäksi. Siellä ripsahti muuten sade nyt kolmessa. No niin, oispa eilen ollut tullut samaa aikaa tämä sade, että sitä en tiedä kuinka nopeasti eilen se kyllä kasteli kierroksessa radalla. Se vähän siinä ärsyttikin, kun olen hakenut ne mediumit, että olisin halunnut niillä vetää siinä, kun ne vielä kävi. Juseliuksen tuolla viimeiseen puhtoon. Kuningas menee sisäpuolelle, haastaa ja Claude spinnaa, mutta pelastaa. En tiedä, oliko tutkinnan arvoinen tilanne, mutta se jääköön tuomaristolla. Kuningas nousee kisassa toiseksi. Kyllä täällä ihan sataa jo. Joo, no, kovaa sata. Tuleeko jengi jo tän kierroksen jälkeen vai vieläkö pysyykö tämmöisenä kevyenä? Sillä Silvari kävi Interit hakemassa. No, Silvari. Silvarille Interiä. Voisin väittää, että pikkasen liian aikaisin, mutta laitas renkaat tohon. Joo. Vielä. Kesonen selkeästi menee pitkäksi näillä haarteilla. Rellu ottaa jantusen sieltä ohi. Noniin. Paikat vaihtuu nyt, kun sliksenä jotain sateessa. En usko kirai, että otte siipidamagen Nipendius, mutta tai taisi ottaa, päätylevy on tainnut lähteä sieltä. Kyllä, sieltä on oikealta puolelta päätylevy. No on, päätylevy on ottanut osumaan. Kaikki muut ovat vielä slikseillä, paitsi Silvari. Tämä toki kesosta ei paljon hymyillytä. Silvari kyllä
ihan hirveellä vauhdilla kiinni tuossa äsken. Ja Maukonen keskeyttää. Mitähän ihmettä, siellä tapahtui. Siellä on Nipendiuskin tullut törmäilyihin mukaan. Oho. Ja Claude diskattiin tästä sessiosta. Mitä ihmettä siellä tapahtui? Ja double stackingi McLarenilla käynnissä. Tämä ei kauheasti hymyilytä Nipendiusta hallitsevaa. Meidän sanoo hallitsevaa mestaria, siis hallitsevaa sarjan... Mitä? Miskä sitä sanotaan? Safety car. Safety car, kyllä. Hoiva paikka hakea. Joku, epäilen, että joku on spinnannut varikolle mentäessä tai jarruttanut aikaisin. Ja sitten siinä on tullut ketjureaktio. Ilmeisesti joo. Tällaista. No, mutta tästä kiittää esimerkiksi Sammetti ja Rellu. No itse asiassa Rellu on vielä sikseillä tällä radalla. Niin kuin Kossu ja Vesenski. Nyt ei ollut ja Vesenski myös. Ehkä he välttelivät sitä hirveätä kasaa siinä pitillä, ettei uskaltanut mennä siitä. Jep, jep. Mutta siellä yleisen suosikki poimi saman tien kuussia ylöspäin. Kyllä. Siellä on Juselius full veteellä. Nyt oli mielenkiintoinen veto. Joo, no, se on varmaan ollut sitten niin sanottu miskyytti. Jep. Tai sitten yrittää käydä jotain erilaista. Että jos tuliskin heavy raini tänne, niin... Niin, ja Rellus pinnaa! Siellä on ne. Rellus pinnaa safety carin aikana. Se oli tämmönen George Russell-tyyppinen ratkaisu. Oli. Tosi Rellu ei ole ihan tulokas kuitenkaan tässä sarjassa. Tästä Vesenski ja Kossuhan tulee vielä tippua aika reilusti, kun joutuvat tuonne pitille tulemaan. Jep. Onko sitä Peltsikuningas Anssi tällä hetkellä meidän kärppi kolmikko? On. Anssi kolmantena siellä. Jälleen kerran. Hienosti. Tiedä, mitä Claude sitten teki, että tuli disqualified tuolla. Se on todennäköisesti joutunut pysähtymään tuohon Big Entryin, niin tää peli diskaa sitten. Joo, on tää kyllä eli, loistava peli. Eli kolari tulloo, niin sitten auto jos jää hetkeksi paikalleen siihen entryin tai exittiin, niin peli on sitä mieltä, että siihen yrität teloa muita tahalla se diskaa. Jep. Se on kyllä pelin logiikka taas. Tästä voi laittaa sähköpostia Codemastersille. Hyvinhän se auttaa. Tuo taas pää. Ja Sakelle 5 sekuntia. Nyt ei ollut kovin kiva uutinen. Siellä kävi se. Osuva Anderssonin vai minä päätän. Juseliuksen kanssa osu 5 sekuntia tuli tilille. Juseliusta. Hyvin ikävä tilanne Sakelle juuri kun otti Leison suosikkina muutaman sijoituksen. Itse asiassa siellä on käynyt sillä, että Maukoselle on tullut terminal damage, jonka jälkeen Claude on saanut sulla 10 sekuntia korjaa kattelista. Jaa. Tämän jälkeen on saanut Nise kolarista keskeyttäneen auton kanssa missä vielä Claude ispattu väärään suuntaan jäämisestä. Että semmoista tänään. Tänäänkin pienen telkkarista kohdasta. Juselius sabotoi. Kyllä. Juseliuksella on varmaan oma lehmä ojassa tässä jollain tavalla. Jep. Noin. Joo, pitkä kisa tulee. 20 kierrosta. Ja Antunen ottaa Relluun kanssa yhteen ja ottaa 5 sekuntia. Se on sieltä tilillä. Ajamisen 5 sekuntiset, mitkä on parran pärinää aiheuttanut tässä pelissä. Jep. Ja sieltä tulee safety car muuten sisään.
safety car is in this lap. Kyllä. Katsotaan kärjen osalta, mitä tapahtuu uusinta startissa. Kuningas on siinä lähellä ja ottaa peräti osumaa siinä. Toivottavasti ei vitosia siitä tullut. Ei tullut vitosia, ei. Nyt oli hyvä tuuri. Kuninkaalla. Peltsi lähtee kohtuu hyvin liikkeelle. Ei ainakaan osumia kummemmin tule ja Kuninkaalla aivan jäätävä ulostulo. Ottaa sisäpuolen ja nousee kisan kärkeen. Peltsi ei kyllä luovuta. Ei luovuta Peltsi. Ja ei jätä kauheasti nyt tilaa, joutu, mutta... Nyt joutuu ja sieltä tulee Anssi samalla ovellaan. Kyllä, kyllä. Kuningas hoiti hyvin ton uusinta startin. Sallit vanha konna ottanut 10 sijaa ylöspäin ja ottanut olla 11 sijaa ylöspäin. Tää Eelin kanssa siellä rinta rinnan. Kyllä. Vanha konna. Noni. No siinä. Mallikkaasti. Konkari näyttää. Ja sieltä tulee itse asiassa Andersson Eelistä varmaan vielä sama kautta. No niin. Ja sitten Anders. Siinä onkin mies oranssissa autossa, joka kyttää tätä taistelua. Kyllä. Siivuari näki tosi pitkäksi tuo oikean tuolta ja sieltä tuli Kesonen ja Nibelius ohi. Eeli Eltto ruutu aikaa siinä. Siinä on Eeli. Kuudennella sijalla ilman penaltia tällä hetkellä kilpailussa. Kyllä tämä pöyrli oli semmonen jonkin sortin varinkolle menon eksidentti. Tämä varmaan tullaan näkemään sitten jälkilähetyksenä jostakin. Kyllä. Jep, Sakki kuittaa ja vilkuttelee. On tässä tähystämässä. Topitosen takana. Lähtee Kesosta haastamaan ykkösmutka. Jep. Ulkokautta sieltä samalla penaltia Sakelle 3 sekuntia lisää. Kokonaisuudessaan tätä 8 sekuntia olla tilillä. Anssi kakkosena. Hyvä chanssi taistella voitosta. Tosin Anssillakin penalteja on tilillä. Anssilla on se vitonen tuossa. Vitonen. Stoppi vielä tässä toinen. Oliks speedi niitä pitleeni vai ihan... Katotaan. Tarkistetaan. Eikö mä luulen, että se tuli siitä... kolarihässäkästä tuossa. Sehän voi saada pois sen, mahdollisesti. Joo, paitsi että hän todennäköisesti kärsii sen tässä kisassa, niin sitä ei enää voi saa. Niin, no se on toki, mutta jos Interit se saa... Interit ei tuu kestää yksetti tästä maaliin. No ei kyllä missään nimessä. Eilenkin oli ihan siinä ja siinä, että meneekö... Schumacheri kakkosena tällä hetkellä. Peltsi tulee nälkäisenä 3. sijalta vielä haastamaan kärkikaksikon. Varmasti janoa. Tässä vielä väitän, että tässä on vielä tää kärkinelikko tappelee tän kisan. Kyllä. Podiumeista ilman tapaa turmia. Vanha konnakin päässyt siihen. Kärkiviisikko pitkästä aikaa. Kaiken. Varmasti tota Sammit himoitsee siinä varhan tallipäällikkönsä Anssin päänahtaa. Kyllä. Ehdottomasti. Sammi voittaa, no... Se on aivan mahdollista, että... Hyvää vauhtia tasaisesti ajaa siinä. Kärki kolmikon perässä. Se sukeltaa kossun, ei ihan onnistunut. Jep, siellä on... Nyt kova taistelu Nibelius. Nibelius tulee ulkokautta. Ja se on helppo ohitus hänellä. Mielenkiintoista nähdä myös tämän Nibeliuksen nousu tuolta perältä, että minne asti pääsee. Joo, tämän hetken suuria voittajia, Sammit 11 sijaa ja samalla Jantune yrittää sieltä Silvarin takkaa. Joo, suuria voittajia, Sammit 11 sijaa. Sitten on... Sakke 7 sijaa ja
sitten useampi neljän viiden sijan nousi. Ärin mieli taas varikolla, että siellä on vähän taktiikkaa. Tiivis on kärki kolmikko. Kärki nelikko, anteeksi. Joo, kärki nelikko. Taas siinä rakoo sitten, että Jantunen siellä Kesosen ohittaa viimeisen mutkan. Kesonen ei luovuta. Kovaa vääntöä myös midfieldissä. Kyllä. Se on jo mukavempaa, kun pääsit koko kisan vääntämään ennen. Aha, ja Kesonen käy siellä ihan punaisten raitojen puolelta. Jep. Taitaa olla melko kuivankin, niin se tuutti käyks. Joo, ja oftee se ekaa kerta. Tossa on hyvä pakka tuosta Kossusta alaspäin. On Kossu, Vesenski, Nipedius. Sitten on pientä väliä. On ja Nipedius. Nälkäisenä varmasti hakee sieltä sijoituksia, kuitenkin sarjan kärkikuski on. Samaan aikaan Silvari ottaa 3 sekuntia lisää penalttia tilillä. Joo, nyt aletaan vähän penaltteja sataa huomaa, että noissa varsinkin ulostuloissa lipsuu leveeksi. Jep. Se voittaa, joka ei niitä napsi. Kyllä. Sakka tekee nousua, kyllä. Loistavasti ajaa siinä 6. sijalla. Itse asiassa Kossu ottaa tätä letkoa kiinni, missä Sakke ajaa tällä hetkellä vetomiehenä. Siinä on Sakeesta tuonne Nipediukseen asti tämmönen hyvä nippu kehittymässä. On. Ferrarit hyvillä sijoilla, Anssi ja Anderssoni 2 ja 5. Se on vähän niinku meet Ferrarin kehumaan, niin tulee sanomaan ne kausi kuin muuta kausi. Tässä oikeassa. Totta puhut. Unohdetaan tää selosta ja jinksaus. Mä tos vähän lupailin, että mä en puhu mitään hyvää tänne. Haukun kaikkia, niin menee paremmin. Jep. Itsevarmuus nousee samalla. No, kuningas tekee eroa. Hänelläkään ei penaltia ole, joten jos samalla lailla paahtaa, niin saattaa helppo voitto tulla. Joo, yksi sijoitushan tässä on jo ratkennut. Se on toi nopea kierros ja se tulee menee peltsillä. No, peltsi ottaa. Peltsi ottaa tärkeän lisäpisteen. Joo, tästä kisasta. Tai siis kun sade jatkuu loppuun. Kuitenkin vikalle kierrokselle kuiva. Softeilla joku täräyttää. Kesonen on hakenut sieltä wetit. Katsotaas, että mitenhän tuota mie voi seurata, että onko se nopeampi lenkissä. Jees. Mielenkiintoinen veto. Meinaa kyllä täällä sataa aika paljon. Joo, kyllä se on tässä vaiheessa rataa kasteltu hyvin. On joo, jossain vaiheessa pitäis Driver of the Day -äänestystä laittaa kehiin, kun vaan nyt osais väsää sen tosta, että minulta et saa apuja siinä. Joo, varmasti usko, että sinäkään sitä nyt onhan tuolla selostusryhmässä ohjeet, mutta pitäis tossa jossain vaiheessa väsäillä. Minä en sinne selostusryhmään kuulumaan vastuun. Joo, ei oo vetit, ei oo hyvää valintaa. Olen kohta väsäilemään sitä tässä puolen välin jälkeen, niin pieni suvantovaihe saa tulla siinä. Peltsi käy kurkkimassaan sen sisäpuolta, mutta on liian kaukana. Tällä hetkellä, jos Driver of the Data pitäisi sanoa, niin nyt antaisin sen sammutille.
Ehdottomasti. Pappa on ajanut. Pappa on rollaattorillansa ajanut loistavasti sinne kärkinelikkoon. Joo, ilman minkäänlaista säätöä. Joo, monsuunirinkaat alle ja mennäks. Kuningas tekee hyvää eroa taakse. Ero kohta on 2 sekuntia. Kesoselle lisää penaltia 3 sekuntia tilillä. Kossua siinä ihan Saken vaihelaatikossa kiinni ja veikkaan, että lähtisikö tuohon pääsuoralle koettamaan. Joo, on kyllä. Saa paremman ulostulon. Jos katsotaan, mitä Nipedius ottaa. Puolustavan linjan Kossu on imussa. Tulee ohi sieltä. Helposti sinne ykkösmutkaan tultaessa. Jättää tilan sisäpuolelle, mutta Nipendius nostaa. Hyvin puolusti Kossu-sijoitusta ja otti sen vielä tuossa takaisin. Vielä McLaren sijat 7 ja 8. Kärkyläsi. Jep. Sakke tuli samalla ovennavauksella ohi. Ja kyllä Sakke oli tässä letkassa se numero 6. Aa, no sitten meikä. Kossu hitti Sakeen ja meikä nyt moka. Oi, Nipe. Nyt oli lähellä. Nyt oli lähellä osua. Ja oikaisee siitä ja taisi varningin tulla tosta. Meinaa aika iso haukka suoraan. Sakeella on siellä jo valitettavasti 11 sekuntia tuota. Hyvin ikävä. Ikävää tämä. On kyllä hyvä nippu silti tuo Kossusta tuonne edelleen tuonne Pesenskiin asti ja jopa Silmari Jantunen on tullut siihen mukaan. On! Ehdottomasti kovaa vääntöä on. Kärjessä peltsi vähän haistelee siinä, että pääsisikö Anssista ohi, mutta ei ihan pidä auto tuossa suoraan lähes. Ei, ja totta, Anssi on ottanut kuninkaisen noin 0.5 sekuntia eroa tässä samalla. Joo, siinä on se 1.5 sekuntia. Roikkuu, Sammitti ei ihan pysynyt ton kärkikolmikon perässä. Ei, siinä se chillaa. Chillaa vaan. Nyt parisia voi vielä tulla. Mahdollisesti. Virheiden kautta. Andersson kanssa ajaa tommoset hyvää tasasta tässä viidentenä. Ei ihan pysynyt median kärjessä, mutta eipä sieltä ole vielä takaa kankkaa uhankin. Ei. Tasainen tiivis pakka on tällä hetkellä kilpailussa, varsinkin top kolmikkoja ja muut. Semmoinen pieni subantovaihe, että siellä Vesenski on tossa hetken ollut perässä, veikkaan, että sillä on semmoinen pieni perlarisyndrooma, että on sen verran enemmän silpeä, että ihan suora varmaan. Jep, kyllä. Mutkaisilla osuuksilla kyllä aina tulee siihen perään. Ja no, Jantunen ohittaa Sivaria sinne. Ennen pitkää oikeaa ja ajaa vähän nekyksi. Alfa Tauri siellä taistelee kultaisesta Anaaksesta. Siellä. Kviatti ja Gasly näyttää. Kyllä, taustalla. Kyllä, aivan. Vai mitä se, Tsunoda ja Gasly. Sakke varikon. No Sakke pitille, mitä rengasta alle? Interiä tulee hyvin. Softia kannattais laittaa tässä vaiheessa. Herranjumala, toivottavasti ei. Misklikki. No se on Interiä alle, kärsii 5 sekuntia siinä samalla. Joka tosin tuntuu vuodelta tässä tilanteessa. Interiä alle ja... Kyllä, se on hyvä ratkaisu, mutta pikkasen aikaisemmin. Eilen tuli huomattu, että ne tuoreet interit on oikeasti aika nopea verrattuna tuohon. On, ja saa tehtyä hyvää undercuttia tässä vaiheessa, kun noin muut pittaa. Joo, paikkaa 5 sekunnin penalttia jonkin päivän. Jos saa vaan pidettyä kanssa. Hyvän
hyvän peissin ja jotain enempää penaltia, niin kyllä hyville pisteille pääs. Joo, ja Nuutti ei tuu noin Interit, ei tuu kestää, mikä alussa haettiin, että kyllä se stoppi on. Joo, se oli meinaa niin aikaisin, että ne ei tuu yrittämälläkään kestämään. Ei saa olla melkoinen äppiks Mane, että sais on kestämään. No ei kyllä Manekaan sais niitä maaleja. Mane saa kestämään, vaikka sä ohtit koko USA GP, se on ihan saletti, että se on ihan uskomaton äijä. Hanssi ajaa nyt aika leveitä linjaa, että sielläkin voi olla rikkoa täältä lopussa. Olisiko kärjestä hittejä tulossa? Kuningas ei tuu. Joo, saman tien. Hanssi ajaa tosi nyt leveä. Menee leveellä Hanssi. Ei olisi käydä hassusti siellä. Kyllä, peltsi perästä. Ja sammyt samalla ja koko kärki viisikko. Katsotaan, kerkeekö Anssi alta pois. Ei kerkee, kun kärsii vitosta tai Anderssonille huono uutinen. On. Joutuu odottamaan. Oi. Ois uskonut, että ukot on kuitenkin samassa ryhmässä kuin Ei välttämättä ole. Mutta huono. Se oli jo. Siinä meni pari sekuntia. Joo, siinä Schumi Ferrari niin, kärsii. Onko tää nyt Hanssille penalttia siitä, että ei menty tikille niin kuin tikille pitäisi mennä? Niinpä. On joskus kuullut juttu, että on saatu Espanjasta penalttia. Satuin olemaan mukana siinä tutkinnassa. Joo, mä muistan. Se oli se ykkösten kisa. Siis on 11 taisi olla. Siellä oli Fly Infinity kumppani käynyt oikomassa safety car. Mikä se safety car aikana? Sen itellä tuli se, että käännyi vähän liian myöhään, ja kun väittää, että toloppaa ei saa sohittaa paskapuhetta, mutta uskota. Meinasin sen avulla voittaa mestaruuden. No sulla oli kyllä aika lähellä se pariin otteeseen, mutta enpä Nuutti hylättiin yhdeltä kaudelta tossa aikoinaan, kun se aina ulostulokierroksella ajoi suoraksi vaan sen mutkan. Milloin tää oli? Tää taisi olla jotain kautta 8-9. Eli kuningaskin sisään. Tuhma Nuutti. No, kuningas varikolle sieltä kärjestä tekee sen muuvin, mitä pitikin tehdä tässä vaiheessa. Ne on Sippalasta ennen mä tykkää, kun tuommosia tutkintoja tykkää. Kun sinä ikinä sitä hylkäsin Nuutin koko kaudelta, kun minä hylkään, niin se on hylky. Kuningas sieltä varikolle. Aika hidas toppi. Hidas toppi oli. Joo, Eeli jatkaa vielä. Erikoinen vetoni. No, taitaa kuningas pysyä johdossa. No, iisisti. Pysyy kyllä, siellä on iisisti pysyy johdossa. Sääntöjä keksitään sitä mukaan, kun niitä rikotaan. Mut säännöthän on tehty rikottaviksi. Sääntöjä keksitään jopa ennen ja jälkeen. Niin. Niitä voi keksit. Jep. Niillähän tää väliä niin oikeesti. Niinhän se olikin season 11, kun mulla palaa siihen Espanjan hommaan patiin päästä. Hylkäsin niin. Nuut. Tää on joo, Eeli ois kannattanut varmaan tulla. Tulee tuolta tippumaan aika paljon. Joo, Anssi menetti sen paikkansa Sammitille. Andersonilla meni tosi monta sijaa ton odottelun takia. Ai Sammy, joo. Sen kahvailun no, takia menetti sijaa. Joo, Sammy siinä neljäntenä. Tosin kolmantena tällä hetkellä kilpailussa, jos ei Eelina laskenaan. Sammykin on tää 3 sekuntia siellä rasitteena. Nyt mä yritän väsää ton Driver of the Day-äänestyksen tästä. Joo. Että nyt pieni striimissä en paljon päästä live action tilaa, että nähdään Anssille ruutu vaikka. Driver of the Day. Ihmetellään me täällä sateista polkikaartia. Kyllä. Jos nyt sen tästä osais väsätä. Mä voisin julkaista vähän tuota penalttitilannetta.
siellä Finnis Rellu ilmeisesti päätti, että antaahan olla. Eilen sitä motin keskeytystä oli havaittavissa melko monella kuljettajalla. Siihen sortuu niin nopeat kuin vähän. Ei niin nopeammat kuin kuskit. Jep. Nyt pitää... Eeli ei ole vieläkään käynyt varikolla ja tää on kyllä mielenkiintoinen veto. Yrittää varmaan loppu. Kyllä minä sanon, että taikuri on, jos niin tekee. Jep. Moi Justus. Siellä on Sammitilla on se 3 sekuntia, jos Anssi saa siinä roikuttua perässä, mutta Sammiti tuntuu tykkäävä, että nyt kun on uudet interit, niin nyt mennään kovaan. Josefiksella ja Kossulla on 3 sekuntiset siellä rasitteena. Sakella on 6 sekuntia, Silverilla 9 ja Kesosella on 6. Kesosella meni varmaan vähän toi vettien valinta alle. Se oli huono veto. Samalla kuin Eeli tulee kärjestä pitiin. Ja Eelin pysäyksen jälkeen oikeastaan siinä on sijoitukset. Ja sitten aletaan katsomaan, että kuka on se ajaja. Tai ajamalla seuraavat sieltä. Kyllä vaikeeta, kun ohjeet annettu koneena Twitchistä ja mä oon tässä puhelimella, niin... Se on... Tai sitten ohjeet on huolta. Tää on kyllä hankala. Mut vähän tommonen kaikista lähin taistelu, vaan tuolla Nipeliukseen ja Kossun tai Vesenski on tässä. Nyt päätellä itseasiassa Vesenski mahdollisuus pois, mutta ei ihan niitä vaalti tuonne suoran päähän. Tai shikaaniin. Kun Reilu, nyt mä joudun sen verran tekemään, että mulla ei ollut sitä kruunua päässä, että nyt joudutte uskomaan, että se on minä, se on Ranska. Ja kyllä tää sade kovenee aika paljon, et sattuisko vielä käymään semmonen, että olisiko Eeli oottanut sitä ihan vetti keliä tuolla. Se voisi olla ihan viisas veto. Joo, mutta Eelihan nyt pysähti, mutta olisiko oottanut, että olisi aikaisemmin alkanut kovempi sade. En oo Pekka Pouta, niin en osaa sanoa sen tarkemmin. Nipeliussa Kossu taitaa olla se lähin taistelu pari tällä hetkellä. No, Nipelius. Siellä on selkeästi pusku päällä, kun perä ei taho pysyä kiinni. Otetaan Nipelius tästä sen aikaa kuviin, kun yritän tässä. Joo. Vesenski kans yrittää Andersson, niin riittäisikö nyt? Riittää, kyllä tulee ohi Anderssonista ennen shikaania. Edellisiä kerroksia ei vielä riittänyt, vaatti Nipe on kyllä lähellä Kossua siellä. On. Nipellä on Erssi, on aivan loppu, mutta... Kossu valuu kyllä todella leveäksi ja Nipe pääsee poimimaan siitä sijaan, koska... Saa ulkokautta ohjattua 12 mutkaa jausuma.
Tossu on puolikkaassa spinnissä siellä. Joo, Nipendiuksen kanssa vääntää siellä. Siivettä miehinät vielä. Tossu yrittää sinne switchbackia, mikä ei nyt ihan purru tällä kelillä. Ja Nipe edelleen vääntää muuten sillä kärjessä kuningas painaa 1.8 peltsiä eroa. Sammitti onkin sitten 3 sekuntia perässä, mutta Anssilla vielä podium paikka, kun siinä ilman penalttia ajelee vielä 6 kierrosta ja pitää tehdä. Ja Sammit otti toista, se on 6 sekuntia, Anssilla pitäisi olla helppo työ ottaa siitä. Anssilla ilmeisesti muissakin kisoissa tuolla persiä riittää, niin nytkin siellä on 93%. Että sitä saa Anssi käyttää, se on siinä, jos ohjaamella ajat, niin L1:ssä taitaa löytyä. Joo, jos ei se toimi se top 10, niin tätä on chattiin huutoäänestys ja... Mä just tässä väsäilen tätä äänestystä, no niin, jos mä sen sit saisin siihen striimiin. No nyt mä kirjaan ymmärrä, että minkä takia sä et voida näitä kisoja. Ja sitten kerrotaan tästä vaikka samalla, että miten on positiot vaihtunut, niin se on kuningas ottanut 3 sijaa ja hyvää varmaan kisaa tähän asti. Peltsi pysynyt siinä, mistä lähti, jos ajaa hyvin ja pikkasen ottaa jopa kiinni tuossa tätä kuningasta. Sammit 12 sijaa ylöspäin, kova suoritus. 6 sekuntia siellä valitettavasti on rasitteena. Anssi 2 sijaa ylöspäin, 4. Iipinottei. Yseliskin on 6 sijaa noussut ylöspäin. Siellä taas on se pikku kolmonen rasitteena, niin kuin Nipediukselläkin, joka siinä Juseliuksen perässä tulee. Kossun on 6 sekuntia, Anssi otti 3 sekuntia. Tämähän tekee vähän jännittävämmäksi tän sitten. Paljon Anssilla on? Anssilla on 3, Sammitin on 6. Että Sammitin pitäisi 2 sekuntia ottaa kaulaa tuohon, mutta Anssi näyttää tulevan kykulpaa tällä hetkellä. Andersonilla on 3 sekuntia ja Eeli häntä tossa johtaa, että jommalle kummalle ilmeisesti toi tai onkin kultaista ananassa jaosta, jollei Jantunen siihen iske, koska Silvarilla on 12 sekuntia, hän ei tule pistettä varmaan valitettavasti saamaan. Jantunen, Eeli ja Anderson ratkovat todennäköisesti kultaisen ananaksen. Joo, nyt on kyllä... Joo, ja kuningas ottaa 3 sekuntia. No niin. Eli peltsi on tällä hetkellä mahdollisuus ottaa se korkein paikka. Ja sektori kolmonen siellä. Siellä on mä toinen McLaren, se on Sakke. Sakke spinnannut. Se on Sakelle tapahtunut jotta. Nyt on semmonen tilanne, että Twitch ei anna mun tehdä sitä äänestystä, kun mä sitä tossa yritin jo melkein 10 minuuttia, että huutoäänestys Driver of the Daystä täällä tänään. Kysymys kuuluu, kuka on sinun mielestäsi päivän kuljettaja? Laita sinne kommentteihin oma valintasi. Niiden perusteella sitten päätetään, että... Mullahan oli 2 pistettä antaa ääni, mä annan molemmat Sammit. Eikä selostajilla aina ollut se 2. Mitähän sä nyt selit? Muistelen, että joskus selostaja sä tappoi, niin minä annan Sammitin äänen. No, otetaan selostajalta 1 ääni tästä molemmilta. Minäkin annan Sammitin. Se on kyllä aivan ansaittua tässä vaiheessa, kun vaikeeta on ollut. Ja samaan aikaan Eeli tulee Anderssonista ohi.
valitettavasti tuo sake spinni nyt vähän... Vähän ehkä... Saattaa laskea osakkeita. Tai sitten hän on jo latautunut ensi viikon kilpailuun, niin... Toteaa, että tässä haetaan vaan tuntumaan. Jep. Anssilla myös hyvä... Vahva kisa varmaan tekemistä. Usein myös varikolla. Mitäs ihme? Joo, nyt oli jännä veto. Vähän liian myöhään, kyllä. Onko siellä siipihajot? Jotain erikoista tässä on. Ei ole siiveskään uudet vintterit alle. Ja... Se oli Jyselyksen kolmas toppi. Hänellä ei kuitenkaan penalttia ollut. Onko siellä sitten vintterit niin kuluu? Menee Saken kanssa tiukille tässä, että joo, Saken takana pysyy. Jännäks menee, kuka sen voitajan podiumi tulee ottamaan. Täältä se on hyvin siinä ilman penaltia tähystää sekunnin päässä kuningasta. Nyt on tässä yritän tällä lähetyksellä, kun mä olen katsoa, että muuta nuo on. Voidaanko ne oikeesti ole kulahtaneet? Vai oliko Jose Lipsillä jopa niin vahvakin? Ei mitään. Se on muuten kisan jälkeen sitten top 3 lisäksi niin Driver of the Day mukaan, joka täällä äänellä näkymin on Sammy J76. Driver of the Day mietteet siinä samalla. Niin kuin ennen vanhaan. Kuvaa tulee olemaan vääntö. Verrojen välillä. Palkintopallisijoista. Petsi ajaa tasaisesti siinä kuninkaan perässä ilman penalteja, ottanut jo puoli sekuntia kiinni. Joo, suurimmillaan taisi olla 2.4 tuossa yhdessä vaiheessa. Jep. Eikä toi Anssikaan ei ole tipahtamassa tosta Sammitin vauhista, niin penalteilla on nousemassa ohi. Kossulla valitettavasti on 9 sekuntia, että siinä alkaa olla kutospaikkakin jo vaarassa. Kyllä. Ai. Kyllä on Sammylä tekemistä nyt, jos podiumille haluaa, että... Ja Juselis jotti sen penalttinsa heti varikkopyssäyksen jälkeen. Kovaa tulee. Kovaa jep, tulee. Jep, kyllä. Tuoretta Interia alla. Jantunen taitaa haluta Anderssonista ohi ja sen yhden pisteen lisää. No, kova vääntö on siellä. Tuleekin. Pistesijoista. Kovaa hukot vääntää siellä Jantunen sisäpuolelle ja se on 9. sija hänellä. Ja Velmu valitettavasti tuolla mutkan 12 ujakoilla Sakella loppuja autosta pitoja tuloksena on Sippalan kuuluisaksi tekemä spinnaus. Spinnaalaa. Kyllä vahvasti näyttää siltä, että Anssi ottaa back to back podiumin. Joo. Ketäs täällä muuten oli viime viikolla? Oliko Peltsiä Lipeä? Viime viikolla oli Lipeä voitti ja kuningas toisena ja Anssi kolmantena. Ui, ja siellä on iso osuma Juseliuksen ja Silveri on Juseliuksella. Joo, siellä mennään rinta rinnan sakkeen ja Juselius leveäksi menee ja pieni osuma tulee siinä samalla. Ottaa ulkopuolen. Tilaa jää hyvin. Ja Sakke menettää tässä sijoituksen. Joo, siinä voisin luulla, että Juselius yritti jopa varikolle ja Sakke sattuu näissä siellä ulkopuolella. No siltä... No niin, ja sitten... Vieläkin. Ottaa ulkopuolen ja se on sija hänelle sieltä. Toka pikakierros on käynnissä, 1,5. Kierrosta on kisaa jäljellä. Sen jälkeen haastattelut ja podiumin champagneat.
Juseliuksella samalla 3 sekuntia sieltä. Joo, Juselius parikolle mennessään ei ollut penaltteja, että on ropissu sitten 6 ja Silvarilla lähti lapasta. Joo, Silvarilla lähti. Sakke poimii taas sijaan, onko tässä mahdollisuus jopa. Ei ole. Penaltteja ei ole. Penaltteja on paljon. Ja siellä kolisee taas viimeisellä sektorilla. Vesenski menee leveällä linjalla siellä. Joo, Andersson otti sieltä. En tiedä, oliko kontakti vai oliko ihan spinniä. Niin. Joo, viimeinen kierros lähtee sieltä käyntiin. Sakelle lisää. Sieltä. Lisää penaltia. Matkamuistoja Ranskasta. Kyllä tämä vahvasti näyttää siltä, että Peltsi ottaisi tänään voiton, ellei sitten päätä ottaa sitä viimeistä varoitusta sitten. Anssi vaan ajaa varovasti viimeisen kierroksen, eikä ota sitä ratkaisemaan. Ei ole mitään varaa tässä lähteä hyntyilemään. Anssille. Kisan ratkaisuhetket käsillä, kun tullaan viimeiselle takasuoralle, viimeisellä kierroksella. Kuningas siis johtaa. Tarvitsee vielä sekunnin kurottavaksi tässä, että voiton ottaisi. Siihen on pitkä matka, 70 päässä se on. Sakella lähti taas lapasesta tuolla kutosmutkalla. Sai pelastettua jotenkuten. Kyllä, tullaan sieltä viimeiseen sektoriin. Kovaa kuningas yrittää. Kovaa hän yrittää, mutta se ei tule tänään riittämään. Onko näin, se että on Peltsi ottaa uran ensimmäisen voiton Suomi-sarjassa? Kyllä se nyt näin vaan on. Sieltä tulee viivan yli ja Peltsi, yleisön kaikkien rakastama Peltsi, ottaa voiton Ranskan GP:ssä. Anssi back-to-back podiumilla 3:ntena siellä hienosti. Ilman treeniä Sammy hienosti 4:ntenä. Tämän päivän driver of the day. Tuulettanut seinä osumalla. Joo, Nipendius siellä. Sijoitusta antanut. Ja päivän kuljettaja on Sammy 76. Kyllä. Ja siis vielä loputkin sieltä viivan yli. Kesoinen ottaa viimeisen sijan sieltä. Kyllä, hyvin todennäköisesti. Sitten. Katsoin tuossa, että olisiko kuningaksella jopa rengas puhuttu pääsuoralla, että heilahti keltaiset yli. Joo, no. Hyvä ajatus oli. Vielä. Sitten olisi ollut kyllä. Peltsillä tosiaan se nopein kierroskin tänne. Nyt vaan sitten sumppi laittaa kutsua kärkikolmikolle ja Driver of the Daylla. Joo. Niin kuin pelikin sieltä antoi tittelin hänellä. Podiumilla siis tänään Peltsi, kuningas ja Anssi. Peltsille uran ensimmäinen Suomi-sarjan voitto tilille sieltä erittäin upealla ajolla kakkosuudusta. Ja kohta päästään kuulemaan kärkikolmikon mietteet kisosta. Kun vain saadaan kaikki paikalle. Mä näyttäis kaikki on aivan. Ai kaikki on paikalla? Kyllä. Myös Driver of the Day. Ei oo vielä Driver of the Day. Häntä tässä odotellaan. Niin kuin ennen vanhaan kuultiin aina Driver of the Daynkin mietteet. Tässä kisan lopputulokset. Top 14.
Joo, no, kai me voidaan aloitella, odotellaan se. Joo. T-loppu. Joo, ja sitten. Kilpailun kärkikolmikon haastattelut. Kolmantena meillä on Anssi 91. Aivan loistava ajo taas ilman treeniä. Back to back podiumi kolmanneksi. Mitkä sun mietteet kilpailusta? Nyt ei Anssista kuulu. Ei Anssi, jostain syystä ei näy enää tuossa. Ei näy, ei kuulu. No otetaanko kakkonen sieltä sitten? Otetaan kilpailun kanssa. Sieltä Anssi tuli. Sieltä tuli Anssi. Onkos Anssi kuulolla? Joo, täällä ollaan. Noniin, täällä ollaan. Toistetaanpa kysymys. Loistava ajo. Taas ilman treeniä. Back to back podiumi Ranskan maan perällä. 15 pistettä tilille. Mitkä ovat mietteet kilpailusta? No, sanotaan, että siis kisa oli ihan hyvä ja meni muutenkin aikaa, että kaikki ihan hyvin. Mä en nyt harmittaa, ettei nyt ajamalla voittanut, mutta se nyt on vähän aina tulee tämmöinen säälipodium, niin ei oikein lämmitä, mutta no, podiumia joka tapauksessa podiumia, jos muut niitä penalteja ottaa, niin on aivan oma syy. Mites siinä kun katseltiin vähän Zumpin kanssa tossa sun varikkopysähdystä, kun meni vähän leveällä linjalla se pit entry siinä, niin mites siinä tapahtui? Oliko se tää jälkimmäinen näistä stoppeista? Kyllä, ilmeisesti jälkimmäinen, kyllä. Joo. Renkaat oli aivan loppu ja sitten vettä tuli sieltä paljon, että ei yksinkertaiset kääntynyt eikä pysähtynyt mihinkään, jos mä pitänyt aikaisemmin jatkaa. Joo, se oli aika komea sisääntulo sieltä ja ikävä double stacking siihen Ferrarille, hyvät sijat siinä menetettiin, mutta joka tapauksessa kolmas sija back to back podiumi sieltä entiselle selostajalle. Jos sopii kysyä, niin mikä se Herbeli oli sen ensimmäisenä stopilla? Ei mitään hajua, sen takia mun tuli se 5 sekunnin stoppi, mutta katsotaan katsoa mistä hitsi pääsee väistämään jengiä, että sieltä menee. Jos mä näin oikein, niin varmasti tää uusi tulokas tää mikä Leetu tai joku niin Cloudet, joo. Heti leveäksi sitten tuli se takaisin aikamoinen koukku siihen peliyksen ja Juho Maukosan eteen. Niin. No katoin, että Maukosella tuli siitä Terminal Damage. Oliko sitten osuma tän Clouden kasvoi? Joo, ilmeisesti niin peli. Joo, siinä kolis kovaa lähti etupyörä Maukosella. Sitten se itteni kiinni sen takia, että vähän meni se varikko eka sisään. No mut ehjänä maali ja P3. Ei voi varmaan olla kuin työlinen. En mä ootkin pelkikällä, mutta kovaa metikalta. No mutta, back to back podiumi ja hyvät pisteet taskuun. Ei muuta kuin onnea podiumista ja tsemppiä ensi viikkoon. Jos näin kiittiä, kommentteja kuningas ja peli. Jees. Seuraavaksi onkin tässä haastattelussa Espoon kuningas 2. Mitkäs ovat mietteet kilpailusta? Kieltämättä, että viimeksihän mä sanoin, tai viimeksi sen jälkeen, että podiumille kun pääsee, niin on tyytyväinen, mutta nyt kyllä sanoin, että vituttaa tällainen jatkuva kakkossia, että kolmas kakkossia tälle kaudelle, ja tuli ihan oma hölmöilyn takia keskittyminen. Vähän karkas, missä nyt sain sen 3 sekunnin rangaistuksen sitten, ja siihen sitten lopulta hävisin kisan, vaikka lopussa yritin vielä sen 3 sekkaa saada, mutta ei enää onnistunut siinä vaiheessa. No joka tapauksessa ensimmäisenä maaliin ja kakkossia kuitenkin 18 pistettä sieltä tilille ja mestaruustaisto on hyvät eväät taas jatkoon, 5 kisaa vielä jäljellä. Mitäs ensi viikon kilpailuun, millä mietteillä? Mikäs se rata oli? Mä en muista. Silverstone, kyllä. No siellä ei pahemmin ole kyllä tullut nyt viime aikoina ajeltua, mutta normaalisti ihan hyvä on ollut siellä. Taas olisi kiva sanoa, että olisi kiva päästä podiumille, mutta jos on samanlaiset mahdollisuudet kuin tänään voittaa, niin tietenkin voittoa haetaan. Ei, totta kai voittoa aina lähdetään hakemaan. Ei mitään. Onnittelut podiumista ja ensi viikolla sitten paremmin ja paljon tsemppiä sinne. No, kiitos. Hyvä kisa. Joo. Sitten
Voittaja! Saanko kysyä heti alkuun? Kysy. Peltsi, miltä nyt tuntuu? Tuntuu ihan hyvältä. Ei, pakko sanoa silti, että kuninkaalle jälleen kerran olisi ajamalla voittanut meikäläisen, mutta ehkä jonain päivänä sitä ajamallakin voittaa vielä kuninkaan. No se onkin siinä, kun aina vähätellään näitä podiumeja voittoja, kun ei ole penalteja, mutta sehän on se juttu, että jos oot itse ajanut rajojen sisällä, niin sähän oot se radan nopein kuski silloin. Sä oot ajanut säätöön mukaisesti ja eihän siinä ole silloin valittamista, että aivan ansaittu voitto kyllä Haasin Peltsillä tänään mun mielestä, että kyllä, hattua nosta. Viime kaudella juhlittiin ja oteltiin sitä podiumia kauan ja sieltä se tulee viimeisessä kisassa ja mikäs se parempi korkata tässä heti voitto paluun jälkeen reservinä. Joo. Eilisen epäonnen jälkeen. No, mites? Tai sit muuten reservinä ajella, jos oikein muistaa. Ei, kun mä sain Haasilta tallin. Sä sait Haasilta paikan. No, onnittelut siitä. Milläs miettelee ensi viikkoa lähtee kisavoittaja? No, kyllä. Podiumiin nyt yritetään, että siinä on tavoitetta britteihin riittävästi. Se on nyt kilpakuski, on vain voitto. Vaikka Haassi sä istutkin. Jep, aivan. Voittoa aina lähdetään hakemaan. Kyllä, mutta kyllä. Ei muuta. Paljon. Mitkäs on omat mietteet vielä tähän kaikkien fanien ja katsojien kuullen? No kiitos vaan, jos siellä yksikin fani on jossain. Niitä kyllä löytyy. No niin. Kaikkein rakastuminen. Se oli vielä lisäpiste nopein kierros. Oliko näin? Joo, kyllä, 26 pojoa tilille sieltä, ukolla. Tästä on hyvä jatkaa sitten. Tästä on loistava jatkaa. Mikä sen parempi kuin nopein kierros ja voitto siihen ensimmäiseen kilpailuun? No ei muuta. Onnittelut voitosta ja tsemppiä sitten ensi viikon Dynastyn ja F2 koitoksiin. No niin, kiitoksia. Joo, onkos vanha konna sammut päässyt paikalla? Eipä on näkynyt, mutta sanotaan hänen puolestaan, että hyvin vejetty. Kyllä, aivan mahtava kilpailu. Aivan raketti oli tänään sammytti ja saa Discordin puolella sitten avautua lisää, jos siltä tuntuu. No mutta se taitaa olla siinä. Paketti. Mitkäs sovat kommentaattori Zumpin mietteet kilpailusta? Hyvä kisa. Oli lähtökohtaisesti puhdas yksi varikko härdeli, mikä valitettavasti pilasi sitten parin kuskin kisat. Mutta sade tietysti Ranskassa on vähän semmoinen, että se ei hirveästi tarjoa sitten enää ohituspaikkoja. Ne, jotka ajoi ilman penaltteja, sai tärkeitä sijoja siellä. Ykkös- ja kolmossia ratkaistiin niillä. Joo, tärkeimmät sijoitukset ratkaistiin just sillä. Ja voitto on aina voitto ja podiumi on aina podiumi. Oli se sitten penalteilla saatu tai ajamalla saatu. Että ihan yhtä arvokas se on aina, mutta ainoa parempi olisi luovutusvoitto. Kyllä. Aivan totta. Hei, kiitoksia. Anteeksi mun puolesta. No totta kai. Onnittelut Lampu lähti Suomessaan PSN ensimmäinen. Oli saanut maata ajomaalia kakkosena, mutta vähän rankkuja, niin se tuli sitten neljästä. Lampu varasti sitten. Saanut hyvän ajon sillä PC-puolella. Alle. Onnea sinne ainoalle kuskille, joka on lyhyempi kuin Tsunoda. Onnea sinne Monaco mantereelle. No mutta eikä tää striimi pikkuhiljaa olla tässä. Kiitokset katsojille ja onnittelut podiumilla ja olleille ja voittajille ja kiitos Zumpille kommentoimisesta ja palataan ensi viikolla sitten. Kiitoksia.